naisiin, että vasta tullessakin teitä jaksaisiin. Kovat oli ajat ollut hällä takana. Mut kuka uskois, et on olemassa surullisia keijuja? Pääpainuksissa mainitsi hän kerran murheistaan. Vaunin mähti ei ottanut tosissaan. Kuinka mukas siivekäs niin maassa olla voi? Vakavasti otti vasta, kun tuo pieni keiju nukkui pois. On paratiisi meillä täällä näin, vaan ei aina kaikki koe sitä näin. Sillä Faunin Veikon keijunkin sun joskus kiinni saa ja vie mukanaan. Yksinäisen keijun tarina kosketti kaikkia. Veikot lohdutteli keijoja, haltijat fauneja.